Joo. Mä taidan olla Britainissa nyt. Mitäs mulla on? Komia miakka ja... rahaa näyttää olevan. Mitäs sitä sit tekis? No, kai mä lähden sparraamaan tonne metikkään siitä, että saa muu auto. Hei, näeksää mua? No, voi hitsi, kun mä yritän harjoitella hidemistä. Niin? Näeksää mua nyt? Edelleen. No voi hitsi, entä näeksää mua nyt? Juu. Näeksää mua nyt? No en kyllä enää. Jee, mä onnistuin. Vähän vittu helmei. Kaksoispiste D, kaksoispiste D, kaksoispiste D, kaksoispiste D, kaksoispiste D. Kuis kalaa syöt? Kalastaminen, se siis mua eniten kiinnostavin juttu, mitä ikinä tiedän. Okei. Mä oon aika hyvä jo. Taidanpa lähteä tästä takas kaupunkiin. Amisa Koukale. Amisa Koukale. Aha, Vendor Pai. Vendor Pai! Vendor Pai, saatana! Kuuleeko sä? Vendor Pai. Se on Bull. Vendor Bull. Helvetti. Kiitos vaan tosta avusta, kun mä en ihan tiennyt milloin pitäisi toi miekka ostaa. Joo, no naavia pitää aina auttaa. Ja, mä oon muuten Barro nimeltä. Mä oon Ponsi. Ja, onko sä ennenkin ottanut tämmösiä aloitteellisia Joo, pelaajia? aina auta, aina kun näkyy. Joo. Mites muuten, kun nämä miekat on näin helvetin pieniä, onko siihen joku syy? Juu, siis on tarkoitus, että ne on pieniä, kun sit se lyö nopeammin. Ja siinä on semmoinen. Skilli nousee paremmin. Juu. Kuule, mulla on semmonen loistava liikeidea. Jos sä annat mulle sun moneet, mä tuplaan ne. Tuplaat. Kuulostaa muuta aika hyvältä, mutta toimiiko se todella? No tietysti toimii. No helvetti, otappa tosta. Kiitos.
Nyt loppuu tää grindaaminen. Tää ei oo yhtään roolipelihommaa. Tää on roolipelisardi. Sun pitää rooli pelata tällä. Saatko rooli pelata? Ei grindausta ole kielletty säännöissä. Ja kuka vitun pelle sä oot? Mä oon Game Masteri. Mikä se on? Mä niinku käsken kaikkia tekemään mitä ne tekee ja sit kun mä sanon jotain niin sä et ottele. Sun pitää nyt mennä tohon questiin mitä mainostettiin. Se on ainut Warrior Onlinessa tällä hetkellä. Teidän questit on ihan perseestä, niissä on huonot palkinnot. Mä en ihme. Welcome adventurers. I am king. I have a quest for everybody. There was the evil dragon that kidnapped the king. I mean, princess. You must go and rescue. Mä en taju yhtään mitään. Mitä toi puhuu? Hei kunkku turpaki, miksi sä puhut englantia? Ei täällä serverillä ole kuin suomalaisia paikalla. Ei ne mitään tajua. Ne puhu suomea vaan. No joo, teidän pitäisi sitten käydä etsimässä tää prinsessa. Onko vapaaehtoisia? Mä oon vapaaehtoinen. Toi jätkä ei kyllä pärjää mitenkään yksin, elikkä sä sieltä varru lähdet sitten mukaan. En mä halua teidän paskakuesteihin. Mä sanoin tuolla Game Masterillekin, että mä haluan sinne, mutta se teleporttasi mut tähän vaan väkisin. No niin, turpa kiinni sieltä tulee bännit, sähän lähdet tälle adventurelle heti matkaan, taju. Perkele! Jos on pakko sit tän kerran, mutta saa olla viimeinen kerta, kun mä tällä saatanan serverillä tuun questeille.